Ennen kuin otat sensorin käyttöön, niin täytyy myös yhdistää pumppua ja lähetintä. Se tapahtuu samalla tavalla kuin yhdistetään verensokerimittari pumppuun. Katsotaan, miten yhdistäminen tehdään. Kun otat ensimmäisen kertan Guardian Link 3 lähettimen käyttöön, niin täytyy ensin varmistaa, että lähettimessä on latausta. Kun yhdistää lähettimen laturiin, vihreä valo vilkkuu. Odotat, kunnes vihreä valo sammuu. Se on merkki siitä, että lähettimessä on riittävästi latausta. Kun yhdistät pumpun ja lähettimen, meet kohtaan vaihtoehdot ja apuohjelmat. Sieltä löytyy laitevaihtoehdot, laitteen yhdistäminen ja otetaan automaattinen yhteys, jonka jälkeen seurataan niitä ohjeita, joka näkyy näytöllä. Viimeinen vaihe on, että vahvistat ja tarkistat, että näytöllä näkyvä sarjanumero on sama, mikä näkyy lähettimessä. Yhdistetään lähettimen pumppuun. Valikossa meet kohtaan vaihtoehdot ja apuohjelmat. Laitevaihtoehdot. Valitaan laitteen yhdistäminen ja automaattinen yhteys. Varmistathan, ettei ole muita käyttäjiä samassa huoneessa. Ja jatkat. Kun painat pumpussa etsi, irrotat lähettimen laturista. Kun yhteys on luotu, vahvistat. Tarkistat vielä, että numero, joka näkyy näytöllä, on sama, mitä löydät lähettimestä.